Moi! Mä oon Elina Koivumäki, uuden Bisnestä ja autoilua videocast-sarjan vetäjä. Mulla on ilo kutsua kiinnostavia, tunnettuja vieraita tänne mukaani ajelulle juttelemaan bisneksen teosta ja vähän siitä autoilustakin. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa Bisnestä ja autoilua videocastin pariin ja tällä kertaa meillä on vieraana sarjayrittäjä, enkelisijoittaja Jenni Kynnös. Tervetuloa! Moi, kiitos! Sä oot suurelle yleisölle tuttu myös erityisesti Leijonan luola-sarjan yhtenä sijoittaja Leijonana, joka myös kertoo omalta osaltaan, miten poikkeuksellisen nuorena sä oot omaa uraa tehnyt ja saanut asioita aikaan. Niin alkuun olisi kiinnostava kuulla, että millaista polkua pitkin sä oot tähän pisteeseen syksyyn 2025 kulkenut? No joo, mä oon aloittanut semi-nuorena, että olin kauppisopiskelija ja markkinointitoimistoissa töissä ja mä ajattelin, että vitsi, että tätä somea voisi tehdä niin kuin myydä vähän rivakampaa tahtiin ja sitten perustin oman puljun ja siitä se sitten vähän eskaloitu Suomen isoimmaksi TikTok-toimistoksi ja sitten sen kauppasin pari vuotta sitten ja sen jälkeen on perustanut aika liudan uusia firmoja, että tällainen niin kuin pikapolku. Ja eikö niin, että tämä MySome-firma, siis tosiaan kasvatit nollasta, perustit niin muutaman miljoonan kokoluokkaan tosi nopeasti, niin miten sä itse kuvaisit, että mikä sen onnistumisen taustalla oli? Mikä sun secret sauce, Jenni, on? Kylmä soittaminen. Eli mehän tehtiin vaan aika aggressiivista myyntiä, että meillä oli tämmöinen kynnet kiinni strategia, että meillä oli lista firmoista, mitä me halutaan asiakkaaksi ja sitten me niin sanotusti kynsittiin niitä niin kauan, kunnes ne lankesi meidän syliin ja totta kai kun on jatkuvan kuukausilaskutuksen ala, niin sitten me ponkastiin siihen 4 miljoonaa semi-nopeasti, koska se kumuloituu niin nätisti. Toi kuulostaa kyllä siltä, että sulla on niinku riskinottokykyä ja halua myös ollut nuoresta asti, mitä ei välttämättä meillä suomalaisilla aina ole. Niin olisi kiinnostava kuulla, miten sä kuvaat itseäsi riskinottajana, jos nyt ajatellaan sekä yrittäjänä että sitten enkelisijoittajana. No ehkä se on osittain myös vähän niin kuin tyhmyyttä, että mä en ole niin kuin aina ihan superfiksu mun jutuissa, niin sitten on vaan mennyt niin kuin kunnon vauhdilla laput silmissä ja sitten on tietyllä tavalla, välillä se on ollut onnea, välillä se on ollut taitoa, suurimmaksi osaksi kyllä onnea, mutta vauhdilla korjaa virheet, niin sen takia, että mä oon niin kuin riskiprofiililtaan niin aika niin kuin silleen kova, että kun mä tein sijoituksia pankissa, piti tehdä semmoinen joku testi tai mitä nyt siinä pitikään kyseltiin riskihalukkuudesta, niin mä sain tyylisen 7, joka oli se maksimi, että nyt mulla on ihan järkyttävä salkku ja jossain todella epävakaissa sijoituksissa. Meinasin just kysyä, että miten pankin kanssa keskustelut on mennyt tällaisella riskiprofiililla. No ne oikeasti meni sitten indekseihin johonkin metsään, että mä elän sitten enkelisijoittajana tätä riskielämää, kun sehän on vähän silleen, että no tiedät itsekin, kun laittaa ne rahat, niin ne voi niinku hyvästellä siinä vaiheessa käytännössä. Ja sit sä vaan niinku rukoilet, että sä vielä näet ne eurot joskus. Just näin. Ja no nykyaikana mietitään, niin yritysten perustajat ja johtajat alkaa olla myös semmosia superstaroja, jos mietitään brändimielessä. Et säkin oot antanut kasvot tosi näyttävästi niille firmoille, missä sä oot mukana, niin kiinnostaisi myös tämä puoli, että mitä mietteitä sulla on siitä, että sä tosiaan annat omat kasvosi ja itsesi siihen niin näkyvästi ja samalla toki se sun ammatti ja henkilöbrändi kasvaa, niin millaisia pohdintoja sulla on ollut sen julkisuuden suhteen? No joo, mun lärvi on näkynyt aika paljon julkisuudessa, että totta kai se niinku aiheuttaa sitä, että tulee vihapostia ja muuta välillä, kun menee aukomaan typeriä mielipiteitään, mutta sinänsä mä näen jopa, että se on niinku huono, että mä itse yritän rakentaa sen B2B-bisneksiä pääosin. Nyt mulla on muutamia verkkokauppojakin tässä meneillään, mutta se brändi ei välttämättä ole niinku superhyvä, jos siitä haluaa kasvattaa. Et mä en halua, että tavallaan ihmiset haluaa ostaa multa, vaan mä haluan, että ne haluaa ostaa niiltä ammattilaisilta, jotka oikeasti on siellä firmassa. Niin sen takia mä en ole itse esimerkiksi somessa ollenkaan. LinkedInin mä postaan joskus harvoin, mutta niinku, et en ole Instagramissa tai TikTokissa tai muuten. Ja en sitten niinku omien brändien matskuissa enää näy omilla kasvoillani. Et mä en halua, että ne niinku liikaa heijastuu mun persoonaa, koska mä teen esimerkiksi korporaatiolle taloushallinnon automaatiota, meidän IT-firma, niin se ei ole ehkä silleen ihan mun
brändin ytimessä. Et mä oon yleensä silleen iloisa ja pinkki ja mä voin kertoa, että Microsoft Dynamicsin ei ole sitä. Voisiko se olla sitä? No mä luulen, että jos Microsoftin kysytään, niin ei todellakaan. Onko historia tae tulevaisuudesta, eikä näin aina jossain Jep. Mutta kyllähän se on totta, että henkilöbrändillä saa niin kun myyntiä, että kyllähän niin kun, puhujakeikkaa saisi tehdä niin paljon kuin vaan huvittaisi tai muuta, mutta sitten taas se, että mä en usko, että se niin kun on skaalautumisen tae, että niin kun founderi on kauhean näkyvä. Niin, just näin. No vuonna 2021, eikö niin, sä teit sitten exitin ja myit enemmistön sitten suomalaiselle pörssiyritykselle MySomesta, mutta sä et todellakaan jäänyt sitten oloneuvoksettareksi siinäkään kohtaa vielä ainakaan, vaan oot ollut monien firmojen perustamisessa mukana, niin kerrotko lyhyesti, mitä kaikkea sä oot sen jälkeen perustanut, mitkä firmat ja mitä ne tekee? No, mä oon aina halunnut myydä aikaa, niin mä perustin tämmöisen Moretime-nimisen firman. Me myydään rutiinitöiden automatisointeja jättikorpoille. Sitten sen jälkeen mä olin silleen, että mitä mä inhoan eniten maailmassa, kirjanpitoa. Mä perustin tilitoimiston Moneybean. Mua alkoi ärsyttää muut tilitoimistot. Mä ajattelin, että ehkä oma olisi kivempi. Ja sitten mä olin silleen, että mä oon aina haaveillut mummosta, joka olisi toimistolla. Niin sit siitä lähti eskaloitu toimistomummola. Ja nyt meillä on mummoja ympäri Suomea eri toimistoilla töissä. Et se on ollut ihana. Se nyt ehkä silleen yritys, vaan se on enemmänkin semmoinen niinku intohimo ja semmoinen, että haluaa tehdä jotain impaktia. Ja sitten mä perustin tämmöisen Itsy Bitsy Groupin, että mä halusin tehdä firman, joka ostaa muita firmoja ja pyörittää. Sitten mä oon naisyrittäjältä ostanut esimerkiksi kuorsauskaupan ja sitten mä ostin koiranvaljasbrändi Woofin ja sukkahousuja ja kaiken näköistä tällaista. Et kaikkea tässä on tullut sätkittyä parin vuoden aikana. Jenni Kynnös, onko sulla enemmän vuorokaudessa tunteja kuin meillä muilla ihmisillä? No mulla ei vaan lapsia, niin siksi mä aikaa. Se on se secret sauce. Onko ne sun lapsia nyt sitten? Joo, kyllä mä välillä mietin, että miten te äidit selviitte kaikesta. Et sit mä vaan menen himaan ja syön juustonaksuja ja nukun. Oi että. Niin, mutta eli tavallaan oliko sulle selvää sen exitin jälkeen varmaan, mitä nyt on mediastakin lukenut, niin ainakin jonkun aikaa olisit voinut halutessasi olla tekemättä mitäänkin. Niin oliko sulle selvää, että sä et jää laakereille? Joo, en mä tiedä, mulla on niin paha keskittymishäiriö, että jos mä makaisin jossain rannalla, niin mä varmaan menehtyisin siihen paikkaan, että pakko sitä jotain sätkiä, että tämähän on superhauskaa, että mun mielestä yrittäjyys ja kaiken uuden rakentaminen, niin sehän on oikeasti kiva, että mä en ole ikinä nähnyt sitä, että työnteko olisi jotenkin paha juttu tai tavallaan jotain sellaista ankeata. Totta kai se on helppo huudella, jos on varaa lopettaa, koska vaan, että mä tykkään siitä ajatuksesta, että mun ei tarvitse mennä huomenna töihin, mutta silti mä aina menen, että mä teen itse sen valinnan. No nyt kun sä mainitsit esimerkiksi nämä 4 suurimpaa firmaa, missä olet mukana, niin olisi myös tosi kiinnostava kuulla, että mitä sä oot oppinut niistä jokaisesta 4, jos sä voisit kiteyttää, että mitä sä opit vaikka MySomesta eniten? No MySomesta mä opin sen, että ei tarvitse noudattaa mitään sääntöjä. Että me hankittiin asiakkaita vaikka silleen, että sä varmaan juristina tykkäät tästä tosi paljon, mutta me otettiin vaan niiden nimimerkit ja alettiin tuottaa niille sisältöä TikTokkiin ja sitten ne oli silleen mitä heleä ja sitten niistä tuli vähän pakolla meidän asiakkaita. Ja sitten taas Moneybean tilitoimistossa mä opin sen, että sääntöjä pitää noudattaa, että muuten saa verottajan peräänsä, että vähän tälleen ironisesti eri maailmasta. Ja totta kai Moretime on aina sellainen, että sitä vaan tajuaa, että kuinka paljon ihmiset hukkaa turhiin hommiin aikaansa. Että thanks God tälle tekoälylle, että me ei tehdä enää sellaista shittiä niin paljon, mitä me ollaan ennen tehty. Että me ei haluta, että meidän arvokkaat elämät valuu sellaisiin hömpötyksiin, mitä kone voi tehdä. Että mieluummin tehdään sitten sellaista, mitä voi tehdä käsillä tai aivoilla. Ja mummolasta nyt ei mitään muuta kuin oppeja saakkaan. Et kun mä tapaan meidän mainioita mummoja ja vaareja, niin niillä on aina niin hyvät jutut. Se on kyllä, yes, siihen on kyllä tosi helppo yhtyä, että kyllä todella paljon toivoisi, että miettinyt just, että miten voisi yhdistää pienempi lapsi, kun oli päiväkodissa, niin heillä oli vieressä tämmöinen palvelutalo. He kävi aika usein siellä. Päiväkoti meni aina sinne mummojen ja vaarien luokse vierailemaan päivisiä. Se oli kauhean antoisa ollut aina molemmille ryhmille. Niin musta se on tosi kivaa tämmöistä yhteistä tekemistä, että laitettaisiin päiväkodit ja vanhainkodit vierekkäin. Ja, se olisi ihan super. Ja sitten vielä sinne vähän kissoja ja koiria ja kaloja ja kaikkea. Kissoja, koiria ja yes. No mä oon ollut kuuntelemassa sun puheenvuoroja myös monissa tapahtumissa ja toinen asia, mikä susta on jäänyt voimakkaasti mieleen, on semmoinen kokeilukulttuuriin kannustaminen.
Ja myös just semmoinen, että oikeasti elämässä voi tehdä montaa asiaa eikä vaan yhtä. Et me ollaan kuitenkin totuttu siihen, että sä opiskelet sen yhden ammatin ja sit sä vedät sinne kultaisille eläkevuosille asti niin sitä polkua pitkin. Niin mistä sulla kumpuaa se rohkeus siihen näihin, niin kun, tähän kokeilun haluun ja semmoiseen epäonnistumisenkin sietämiseen? Niin minkälainen tausta sulla on tai mistä sä oot saanut mallin siihen, että näin voi tehdä? Meillä oli silloin kun mä olin aika junnu, joku 14-vuotias, niin mun faijapuoli alkoi tekemään meidän alakerrassa suklaata vaan ihan. Ja sitten me mentiin sitä myymään suklaafestareille ja siellä eka ihan arkana ahdistuneena teininä yritin sitä kaupata ja sitten jotenkin rohkaistuin. Ja siitä tulikin aika kiva bisnes, että he asuu nyt Ranskassa ja myy superjahdeille niitä, että se niinku eskaloitu silleen hyvin. Niin sitten kun on nähnyt tollasia läheltä, mitä enemmän niinku tuntee ihmisiä, jotka on tehnyt vaikka tosi makeita juttuja, niin sitten tajuu, että ne on ihan samanlaisia kuolevaisia räkänokkia kuin niinku me muut. Me ollaan kaikki ihan tämmöisiä epävarmoja pikkulapsia, jotkut vaan peittää sen vähän paremmin. Niin sitten on tajunnut, että niinku, kaikkea voi kokeilla ja sitten ajattelee myös, että jos nyt vähän räpsähtää nenälle, niin ei se nyt ole niin paha. Että niin voi välillä epäonnistuukin. Mutta ei vaan pidä pelätä tai ehkä tunnistaa sen pelon ja jotenkin vaan elää sen kanssa. Millaista palautetta sä saat tuosta sun rohkeudesta ja tuosta myös, että sä puhut niistä epäonnistumisista ja huijarisyndroomasta avoimesti? No kyllä mä saan tosi paljon tietenkin hyvää, mutta myös mulla on paha tapa kärjistää asioita, että mä niinku välillä haluan ihan oikein niinku tahallani provosoida ihmisiä tai muuta, niin musta tuntuu aina, jos mä puhun Ylellä jotain, niin sit jengi on jotenkin tosi vihaisia, että mulla on niinku vaikka politiikkaa tai muuta, että tiedätkö, paha tapa heittää tämän yksittäisiä lauseita. Esimerkiksi mä heitin tämän kerran, että katsoo vaan YouTubesta jotain juttuja. Niin sitten on vaan silleen jengille silleen, että et voi olla kirurgia ja katsoo YouTubesta. No mun kaveri on lääkäri, niin se sanoi, että joskus se vaan katsoo YouTubesta, jos se on tehnyt jotain operaatiota. Joo, mä oikeasti toivon, että näin ei aina tapahdu, mutta kyseessä on joku nilkan teippaus tai jotain. Niin se vaan ehkä kertoo siitä maailmasta, että mihin se on mennyt. En mäkään kirurgiksi alkaisi, että sitä ei tarvitse pelkää. No mutta kirurgiksi sun ei tarvitse alkaa, mutta arvaa mitä sun kohta tarvii alkaa. Auton kuljettajaksi nimittäin. Seuraavaksi me tehdään niin, että me parkkeerataan auto hetkeksi tien sivuun ja tähän Kia EV9 rattiin vaihtuukin nyt sitten leijona, enkeli. Katsotaan, onko nyt enkelimäinen kuski sitten tänään, niin Jenni ottaa ohjat ja mä siirryn siihen viereen, joten hetken päästä jatketaan. No niin. Noin, kuten näkyy, nyt on vaihdettu kuljettaja ja meillä on Jenni Kynnös täällä nyt ratissa sitten. Ja ennen kuin jutellaan hetken päästä tästä Kiasta, niin kuuntelin ennakkoon hieman millainen autoilija olet. Ja muun muassa Sijoituskästissä kerroit autotarinoitasi ja sanotaan, että alkoi ehkä vähän jännittää tämä sun vierailu. Niin tässä sitä mennään, mutta miten sä kuvailet itseäsi autoilijana? Kamala. Tai siis, tää oli niinku elämän ironia, että sä kutsuit mut tähän podcastiin, että tää oli ehkä mun pahin painajainen. Mä saan vielä tietää, että mun täytyy ajaakin, mutta siis mä oon aika äkkipikainen ja muuta, että nuorempana mä niinku kolaroin varmaan joku 8 kertaa. Ja apukin on lähellä. Joo, mä just mietin, että onko tää jotenkin mun syytä tai muuta, että meillähän oli perheessä 2 autoa, mutta myytiin toinen, niin mä vaihoin niinku Uber-kreditteihin, että nyt mä oon niinku itse Team Uber. Sanotaan, että onneksi on tutut huudit ees, mitä ajetaan. Minkäs ikäisenä sä ajokortin sait aikanaan? No mä ajoin heti 18-vuotiaana. Sitten mulla oli semmoinen ihana söpö Citroen C1, mikä mulla oli varmaan 7 vuotta. Että mä törmäsin harakkaan ja mut lähti peili irti ja muuta. Ja hän kuoli valitettavasti siinä onnettomuudessa. Mutta muuten ihana auto. Vinku vaan ihan perkeleesti. Että aina kun parkkihallissa lähti, niin kaikki kääntyi katsomaan sitä ujellusta. Ehkä ne katto kuule Suomessa. Joo, se voi olla. Niin, se voi olla. Ajatellaan näin. Kyllä, just näin. Kävit sä ihan oikein autokoulu vai opettiko joku sukulainen sua ajamaan? No mä kävin ihan autokoulun, että iskä vähän yritti opettaa alkuun, mutta sitten parempi pitää perhevälit. Ja siinä vaiheessa, kun on silleen näkee ekaa kertaa kytkimen, että en tiennyt, että autoissa on edes sellainen, niin se oli ehkä ihan hyvä valinta tämä autokoulu.
Mulla oli vähän sama peruste, miksi menin sitten Young Driversiin, Kampin autotaloon. Ja muistan, kun kaikki ajotunnitkin lähti suoraan sieltä siis luiskaa ylös Runebergin kadulle from day one. Niin se oli kyllä aika kuumottavaa tällaiselle nuorelle 18-vuotiaalle. Mutta sen jälkeen ei ole kyllä pelottanut Helsingin keskustassa ajaa, että kun siellä kävi autokoulunsa. Niin. Jos pitänyt käydä jossain Jämsässä, missä ei ole jotain liikennevaloita ja muuta, niin olisi saanut kortin helpommin. Just niin. No mitä autot ja autolla liikkuminen sun tämänhetkisessä elämässä sulle tarkoittaa? Mihin sä käytät autoa? No kyllä me oltiin vaikka Marbejassa 5 kuukautta, niin me ajettiin sinne, että kun meillä on koira, joka ei mahu niin kuin lentokoneeseen muut kuin ruumaan, niin sitten meidän piti sinne lyntystää autolla. Niin että kyllähän se on, rakastan autolla menoa, en vaan tykkää siitä ajamisesta, mutta onhan se nyt niinku ihan hemmetin kätevää. Ja vaikka jengi huutelee, että pitäisi käyttää enemmän julkista liikennettä ja muuta, niin kyllä nyt on tosi paljon paikkoja, missä se on ihan sairaan vaikeaa. Että jos ei satu just asumaan tai ole töissä niin kuin oikealla huudeilla. Kyllä, näin se on. No nyt sä pääset kokemaan tätä Kia EV9, eli tää on se kaikista suurin, että jos vertaa siihen sun vanhaan C1, niin tää on varmaan aika paljon kookkaampi tää auto ja tämän sähköautomalliston se niin sanottu kruunun jalokivi, minkälaiset ensitunnelmat nyt kun hyppäsit tällaisen rattiin? Ilmeisesti säkin oot kuitenkin täyssähköautoilija ollut jo, että sinänsä tuttuu tää tekniikka. Joo, meillä on kotona Tesla, niin sinänsä tuttu juttu, mutta onhan tää aika möhkäle. Tai silleen, että ehkä mä jossain vaiheessa tähän niinku totun, mutta musta tuntuu koko ajan, että mä kolautan jotain tai epäilen, että mahtuuko kaikki tälle tielle. Mutta katselijoille tiedoksi, että toistaiseksi ei olla osuttu mihinkään. Joo, vielä on niinku ihan clear, mutta siis ihanan värinenhän tää oli, siitä mä tykkäsin. Koska musta autot on välillä niinku leimin värisiä. Tai joka katsoo meidän edeskin on tommonen harmaa, niin harmaa on ihan kauhean ankea väri. Niin tää on kiva. Joo, tässä on helppo nyökytellä tässä kanssa värillisessä mekossa tässä vieressä. Et se on yllättävän tärkeä asia. Oot sä valinnut sun autot muuten järjellä vai tunteella? No sanotaan, että mä en hirveästi ole kiinnostunut autoista ja musta ne on aika kaamea sijoitus, tai niin ei niitä voi sijoituksena ajatella ollenkaan, niin kyllä mä niin aika järjellä. Et se on varmaan ainut asia, mitä mä elämässä mietin järjellä, niin on autot. Et mä otan aika semmosia silleen tylsiä ja turhia, että mä annoin just mun pikkuveljelle, kun hän täytti 17, niin annettiin autolahjaksi, niin sitten niin sitten hän otti tämmöisen punaisen Opelin, että niin meni aika silleen järki edellä, että eka hän oli ottamassa jotain supervanhaa Bemmiä, meillä oli niinku budjetti siihen tietenkin, niin sitten osasi ottaa tämmöisen järkivalinnan kuitenkin. Junnuna se on yllättävän vaikeata. Joskus jopa tässäkin iässä. No niin. Mainitsit tuossa aiemmin jo tämän YouTuben että jos jotain ei osaa, niin YouTube auki, ja huomasin, että sä oot Ylen perjantai-dokkarissa tosiaan näin maininnut, niin miten Jenni sulta onnistuisi vaihtaa tähän Kia EV9 21-tuumaiset talvirenkaat? No kyllä mä oon aika luottavainen, että onnistuisi. Et pitää laittaa se tunkki ja sit vaan mutta sit mä aloin miettiä, että ei se tunkki saa laittaa sähköautoa, siinä oli joku eri sääntö tai muuta. Että kyllä mä varmaan sen jonnekin Vienorille ajaisin tai sitten taantuisin takas teiniksi ja soittaisin itkien iskälle, että siinä olisi varmaan mun vaihtoehdot. No kun sä oot autolla ulkomailla ja Suomessa mennyt vuosien varrella, niin onko joku semmoinen muisto, mikä sulle yhdistyy, semmoinen positiivinen muisto, johon liittyy autolla ajaminen tai kyylisolo, mutta ikään kuin autoreissulla koettu joku hetki, joka olisi jäänyt mieleen? No kyllä mä aina muistan sen, että jos mentiin mökille, niin silloin kun musta mökkeily vielä oli kivaa junnuna, niin siinä oli aina semmoinen kunnon odotus ja oli ne aina tietyt pitstopit, mihin pysähdyttiin, niin sit aina tiesi, että oikeasti vielä 30 minuuttia, niin sit mä saan pullaa tai jotain muuta, että siinä oli kunnon sellaiset palkinnot, niin se oli hyvin vanhemmilta funtsittu. Meillä oli myös isoäiti aikanaan näillä samoilla mökkireissuilla, niin hän antoi aina meille lastenlapsille herkkueväät. Ja hän oli siitä ihana, että hän ei koskaan vanhemmille kertonut, että hän antoi aina luvan, että saa syödä vaikka heti, vaikka kotipihassa. Että itse päätätte milloin syötte ne. Ja kyllähän me aika usein syötiin ne sitten ensimmäisen kilometrin matkalla varmaan. Sitten oli vatsat kipeät, mutta se kanssa yhdistyy tähän autoilumuistoihin. Piti olla aina matkaevästä, eikö niin? Teillä olisi pitänyt olla joku kontrolloitu systeemi. Joo, just näin. No siihen aikaan ei ollut edes turvavöitä autoissa takapenkillä, kun minä olin lapsi, että siellä vaan sitten heiluttiin menemään ja sokeri päissämme. Good times. Yes. No sä oot tottunut visioimaan tulevaisuutta yhdessä yrittäjien kanssa ja
loppua kohti lähestytään meidän jaksoa ja mua kiinnostaisi myös tämmöisen bränditaiturin visio nyt, kun sä tässä suurta korealaista Kia EV9 ajat, niin minkälaisen vision sä voisit nähdä tälle brändille ja tämän tyyppisille autoille? No sanotaan, että on aika niinku hedelmällinen toi Korea niinku lähtökohtana, että mä oon itse korealaisen kosmetiikan ylin ystävä, niin, sieltä ainakin tulee jo niinku semmoinen laatu, että ehkä Kia, mä en ole niinku kauhean autodikkaria niinku hirveästi tunnistan näitä merkkejä, mutta mä oon käsittänyt, että tää on aika tämmönen niinku peruskaaraksi identifioitunut, joka nyt yrittää modernisoida itseään jollain niinku tavoin, niin kyllä mä niinku lähtisin hakemaan ehkä semmoista niinku tarinaa tai storylinea siitä kohderyhmästä, joka on niinku tietyllä tavalla fiksu, että ottaa niinku järkivalinnan, mutta sitten kuitenkin, oh my god, nyt jää pyöräilijä alle. Ei jäänyt. Mutta sitten on kuitenkin silleen, että haluaa jotain vähän niinku spessua. Nyt sulla on kokemus tästä ja katsotaan, mitä se sitten tuo tullessaan. Me kiitetään tässä vaiheessa lämpimästi, Jenni, sua, että tulit puhumaan bisnestä ja autoilua ja toivotetaan tietysti myös niitä turvallisia kilometrejä. Oot sitten jatkossa auton kyydissä tai ratissa ja hyvin se on mennyt tänäänkin. Kiitos, Jenni. Kiitos.